Tervetuloa kuuntelemaan tietojohtamisen merkitystä Kanta-Hämeen hyvinvointialueella eli Oma-Hämeessä. Tietojohtamisen arviointimallin 4 näkökulmaa, tiedon hankinta, organisointi, varastointi, mittarit ja tiedon hyödyt kertovat, miten Oma-Häme on tiellä kohti tehokkaampaa terveydenhuoltoa ja hyvinvointipalveluja. Mitä oikein on tietojohtaminen? No se on organisaation perusta ja voimavara tiedon hyödyntämisessä. Tietojohtaminen kattaa tiedon elinkaaren keräämisestä jakamiseen, luoden pohjan päätöksenteolle ja innovaatioille. Eli tietojohtaminen vahvistaa organisaatiokulttuuria ja tiedon tehokasta jakamista. Kanta-Hämeen hyvinvointialue eli Oma-Häme aloitti toimintansa 1. tammikuuta 2023. Se tarjoaa sosiaali- ja terveyspalveluita sekä pelastus- ja ensihoitopalveluita alueensa asukkaille. 11 kunnasta koostuvalla alueella työskentelee noin 6500 ammattilaista, jotka edistävät asukkaidensa hyvinvointia. Oma-Häme pyrkii olemaan askeleen edellä elämäsi polkua, eli tarjoamalla ennakoivia, yksilöllisiä ja kokonaisvaltaisia terveyspalveluita. Tämä tarkoittaa ennaltaehkäisevän tiedon tarjoamista, yksilöllistä hoitoa huomioiden elämäntavat ja terveyden sekä teknologian edelläkävijyyttä terveydenhuollossa. Oma-Hämeen arvot ovat yhdenvertaisuus, asiakaslähtöisyys, vaikuttavuus ja rohkeus. Arvot ohjaavat toimintaa ja päätöksentekoa hyvinvointialueella. Asiakas on Oma-Hämeen keskipiste. Heidät otetaan mukaan palveluiden kehittämiseen, suunnitteluun ja toimeenpanoon, ja heidän hyvinvointinsa rakennetaan yhdessä. Arvot ohjaavat myös tietojohtamista. Tietojohtamisen prosessi kattaa koko tiedon elinkaaren alkaen monipuolisesta tiedonkeruuvaiheesta jatkuen tietojen analysointiin ja muokkaamiseen, varmistaen päätöksenteon kannalta olennaisen tiedon tuottamisen. Oma-Hämeen tavoitteena on tuottaa arvokasta tietoa alueen terveys- ja hyvinvointipalveluiden kehittämiseksi ja tarjoamiseksi asukkaille. Mitä hyötyä tietojohtamisesta on Oma-Hämeelle? Eli se mahdollistaa perustellut päätökset, tehostaa toimintaa ja resurssien käyttöä ja suuntaa strategiaa faktaperusteisesti. Lisäksi tarkka tieto auttaa tunnistamaan ja hallitsemaan riskejä jo ennakoivasti. Se ohjaa oikealle polulle. Lisäksi tietojohtaminen parantaa asiakaskokemusta ja edistää innovaatioita terveyspalveluissa. Se mahdollistaa nopeat reagoinnit muuttuviin tarpeisiin ja kehittää avointa organisaatiokulttuuria. Tietoon perustuva päätöksenteko ja tiedon jakaminen edistää avoimuutta ja oppimista organisaatiossa. Oma-Hämeen mittarit kattavat taloudelliset, potilasturvallisuuteen liittyvät ja henkilöstön tyytyväisyyteen liittyvät mittarit. Mittareiden analysointi ja niiden yhteys tehokkuuteen ovat avainasemassa tuloksellisuuden parantamisessa, erityisesti tavoitellessa entistä tehokkaampaa asiakastyötä ja resurssien optimaalista kohdentamista. Tietojohtamisessa on Oma-Hämeessä haasteita. Vielä hajanainen organisaatiorakenne ja erilaiset käytännöt kirjaamisessa tuovat omat haasteet Oma-Hämeen sote-ammattilaisille. Samoja tietoja kirjataan eri potilastietojärjestelmiin tai eri paikkoihin samassa järjestelmässä, joten tiedon löytäminen ja yhtenäistäminen on todella hankalaa. Kirjaamiskäytäntöjen yhtenäistäminen parantaa Oma-Hämeen ammattilaisten työn tehokkuutta ja vapauttaa heidän aikaansa enemmän suoran asiakastyön tekemiseen ja parantaa samalla kirjausten laatua ja kattavuutta. Yhtenäiset käytännöt ja selkeämpi tietoarkkitehtuuri vähentää turhaa hallinnollista taakkaa ja tukee tehokkaampaa tiedonhallintaa organisaatiossa. Tietojohtamisen onnistuminen heijastuu siis arkeen. Hoitohenkilökunnalla on enemmän aikaa omistautua suoraan hoitotyöhön. Se edistää hoidon laadun parantumista, lisää potilaiden tyytyväisyyttä ja luottamusta terveydenhuoltojärjestelmään. Eli tietojohtaminen on onnistunut, kun kotihoitajalle jää kirjaamisen sijaan enemmän aikaa ikäihmisen hoitoon ja hoivaan. Miten sitten tavoitteisiin voidaan päästä? No, Oma-Hämeessä on otettu käyttöön eräs merkittävimmistä tiedolla johtamisen välineistä, eli tietoallas. Se on Oma-Hämeen tietoallas, joka toimii työkaluna tiedonhallinnassa ja päätöksenteossa. Vaikka se ei ratkaise kaikkia haasteita, se on kuitenkin monen asian suuri mahdollistaja. Tiedon integrointi eri järjestelmistä on keskeinen tekijä, jolla varmistetaan tiedon laatu ja eheys terveydenhuollon toiminnassa. Oma-Hämeen tietoallas toimii tässä roolissa tarjoten paitsi yhden keskitetyn säilytyspaikan tiedolle, myös mahdollistaen eri tietolähteiden yhdistämisen ja integroimisen.
Jatkossa siis asiakkaalle voidaan tarjota entistä personoidumpia ja vaikuttavampia palveluita. Sen sijaan, että heidän pitäisi aktiivisesti hakeutua palveluiden äärelle, palvelut voidaan suunnata ja tarjota heille, mikä tekee kokemuksesta sujuvamman ja paremman asiakkaalle. Eli tietojärjestelmät voivat tulevaisuudessa oikeasti tuottaa asiakkaille tärkeitä palveluita. Tietojen hyödyntäminen Kanta-Hämeen alueella tarjoaa merkittävää etua paikallisille asukkaille, parantaen terveydenhuollon palveluita monin tavoin. Laajat tietovarannat parantavat hoidon saatavuutta, laadukkuutta ja vaikuttavuutta alueella. Se ei siis ainoastaan tehosta terveydenhuoltoa, vaan myös parantaa asiakkaiden kokemaa hoitoa ja lisää asiakastyytyväisyyttä. Oma Hämeen tavoite on tuoda asiakaskeskeinen ja dynaaminen tietomalli osaksi kansallista kehitystä. Se pyrkii vaikuttamaan laajemmin ja aktiivisemmin tietomallin kehittämiseen, joka asettaa asiakkaan tarpeet ja kokemuksen keskiöön. Eli tavoitteena on luoda järjestelmä, joka vastaa paremmin yksilöiden tarpeisiin ja muuttuviin odotuksiin terveys- ja hyvinvointipalveluiden suhteen. Tavoitteena on siis tarjota terveydenhuollon ammattilaisille täydellinen näkymä asiakkaan aiempaan hoitoon ja palveluihin, mikä mahdollistaa yksilöllisen ja kattavan palvelun tarjoamisen. Lähestymistavalla pyritään hajoittamaan tietojärjestelmien välisiä esteitä, jotta eri palveluiden tarjoajat voisivat hyödyntää yhteistä tietopohjaa ja tarjota parempia ja yhtenäisempiä palveluita. Oma Hämeen tietojohtaminen keskittyy tulevaisuudessa siirtymään johdon raportoinnista ja päätöksenteosta kohti tiedon tarjoamista suoraan ammattilaisille tai kansalaisille. Suuntaus korostaa tiedon avoimuutta ja läpinäkyvyyttä. Sen sijaan, että raportoitaisiin jo tapahtuneista asioista, pyritään ennakoivaan tiedonhankintaan ja analyysiin. Kiitos kaikille kuuntelijoille ja yhteenvetona voidaan todeta, että tietojohtaminen on arvokas resurssi organisaatiolle. Oma Häme painottaa laadukkaita palveluita asiakkaiden tarpeiden kautta ja korostaa tiedonhallinnan merkitystä terveydenhuollon kehittämisessä. Tiedon rooli on keskeinen alueen hyvinvoinnin parantamisessa ja Oma Häme pyrkii tarjoamaan parhaita palveluita asukkailleen.